on myy. Sen jälkeen ihan turhaa ja tyhjää. Jotain, jotain tyhjää turhaa varten. Niin. Ei elämää. Matti liian sopivat toisiin. Mä istun 3 viikkoa lattian itkin. Olisin tahtonut kuolla. Olin syömättä. Nukuin 4 päivää.
Meni mun suu ylös. Pissin sänky. Mikä ei tuntunut ikinä niin pahalta, kun se heitti tulos meidän asunnosta. Mä yritin sinne, mä yritin avata sen mun omalla avaimella, mut se ovi ei aua. Mitä sä teit sille? Siinä on se kalloliina lämpöpatteri. Mun maailma irhotti ja oksetti. Oota. Miten se jatkaa? Mitä sä ajattelet? Ei mitään. Mitä? Missä Kirsti on? Ulkona. Mitä se siellä tekee? Seisoo pihalla. En mä oo tehnyt sulle mitään pahaa. Vain hyvää. Vedä peittoa korvis. Vedä. En mä oo mikään hintti. En varmaan oo. Mitä väliä sillä? Ei ookaan mitään väliä. Jokainen saa olla mitä haluu. Ei saa. Mua kutittaa. Mistä? Joka paikasta. Et ole muuttunut yhtään. Et sinäkään. Niin. Et ole niin ahistunutkaan. Ne lähen nyt. Älä mene vielä, Juska. Anna mulle vielä, rakas. Anna mulle vielä. Ei enää, Kirsti. Mä tuun sun kanssa kaupunkiin. Juska, kato mua vähän, niin mä rukkaan. Hei, hei. Juska, älä mene. Älä jää siihen, Kirsti, mene nukkumaan. Hyvää yötä, rakas. Hyvää yötä, rakas Kirsti, jos nyt menet. Hyvää yötä, rakas. Jumala. Mä ikinä rakastanut ketään muuta kuin sinua. Hyvää yötä, rakas. Jumala. Moi. Moi. Ja nyt minulla oli jäljellä enää minun maailmani viimeinen ihminen. Ja minulla oli tapettava hänetkin. Minä ymmärsin, ettei ensimmäisellä ja viimeisellä ihmishengellä ole mitään eroa. Umalahan tästä tulee. Hyvä. Miten se noin kun haamulla niin lähtee kipuamaan huiviin, vai onko se sellaista tasasta huminaa pitkin roppaa? On se kyllä siinä mielessä älyttömän hyvä, niin ei tule kato
rapulasilla ryypyn välillä. Kuule, mäkä oli vähänkään sitten tuolla Keski-Suomessa yössä ryyppipaikassa ravintolassa, niin siellä oli niin älyttävä vanha henkilökunta, se tarjoilija porukka, niin se oli keski-ikäinen niin karkea arvio 148. Niin mä sanoin sen hovimestarille lähtiessä, että sulla on hyvin restauroitu paikka kuin ruumiin tarjoilija. Täällä on vähän sama fiilis. Ne tarttu suonikohjusta pitkin niitä tuolien kulmia ja mä irrottelin niitä sieltä irti. Meni puoli iltaa hyvää juomailtaa ihan pilalle. Se on kohta aamu. Niin, se. No, sulla haittu se aika. Ei, nyt tässä. Hei. Menepäs tuosta noin tuon kiviajan läpi tässä. Sitä lähde säikkymään kyllä. Viina loppuu. Meitä ei lopu viinan juomana kuule. Ennen loppuu kahdinta kusi kun meitä viin. Henki lähtee meitä ennen. Sika pirtua kun riuhtas tää kuule niin se on kyllä varmista, että sitä jos ottaa raakana niin perse irtoa räjähdyksen omaisesti ja saattaa lentää kuusamoa niin kuin sellainen iso leipä, se menee taivaalla. Kuule, rapula aamuna, kun ottaa housut pois jalasta, niin lähtee koko paskantamislaite ja jää puntti. Millä sit paskannat, kun perseessä hävii? Hei! Hauskaa saa pitiä, mutta ei vielä hautumaan tässä särkiä. Kuule, annasko mä ammun tuolla sun tussarikas? Ai miksi? No katsotaan, onks nää potkuva? Minä kuulen, kun minä ammun tuonne Intiaan päin sillä, niin sinä ostat liput ja käydään ensi kesänä tarkistamassa, onko siellä norsun menehtynä saamisen vammoja, niin se on siellä pepposen pystyssä. Enkä ammu. En. Se kuule, kun haulipilvi lähtee tuosta menemään, niin se on virastotalon seinästä hirmu kimmoke ja haulit omalla silmällä. Sinun on optikolle ihan turha kipitellä. Se on varmasti näkö pois. Se on reisals. Takulla soke, jos näkee, niin raha takas. Pidä vaan tussarvis, pidä. Minähän voin vaikka... Kuuntele. Lyö käsiä yhteen. Kaikki elollinen kuolee saa metrin säteitä, ne on kuule kärsällään tuolla kanerikossa. Hopps, poikki! Aika hyvässä humalassahan sinä olet. Kyllä! Ja nyt kuulee minä, pieni paini olis paikalla. Tulepas näihin männyköihin, hei. Hei. No. Ai, maha koskee. No mikä koskee? Naurhaminen. Narrottiin, että ei itse kuoliaisi. Ilmeisesti. Nyt, Juskan, nyt.